Tervehdys taas kaikille. Tässä lähiaikoina tekoäly on opetellut pelaamaan pelejä, suurentamaan kuvien resoluutiota ja esittää Anttuboita sekä naista. Tosiaan täällä meidän servulla on nää ihmeen Anttubotti ja Naisbotti, nice niin tota, kysytään niiltä joku kysymys. Nähän voi ladata ihan millä vaan Discord-servulle. Notaan näille, että mitä mieltä olette kommunismista? Sitten vastaa meille jotain. Emt. <laughs> Anttubot ei tiedä. <laughs> mitä nainen sanoo, mitä mieltä nainen on tästä asiasta. Mut maanantaina hersin aikaisin ja olin menossa kouluun jo, mut ope olikin, et ei sun tarvii enää tulla. Juh, mutta nyt me ollaan saavutettu jotain uutta ja vielä eeppisempää. On nimittäin olemassa nettisivusto, johon sä voit ladata kenen tahansa kuvan, ja sitten tää nettisivu poistaa vaatteet ja luo alastaman kehon siihen niinku päälle. Pistetään botille kuva, missä YouTubejani nukkuu. Sitten se miettii hetken aikaa, ja kun me klikataan täältä, niin... <tuhu> <laughs> no ainakin se yritti. Valitettavasti näitä kuvia ei voi tällä videolla näyttää varmasti aika hyvin selvistä syistä. Tai no siis periaatteessahan saisi näyttää, kun tuben säännöissä lukee, että alastomuus on sallittu dokumentti käytössä. Näitä sääntöjä vaaditaan niin vammaisesti, että mä en ole kyllä ottamassa riskiä. Mä jätän deskin linkin kyseiselle nettisivustolle, niin voitte itse käydä kokeilemassa. Tää teknologia tässä taustalla ei ole mitenkään ihmeellistä tai edes kauhean uutta, mutta mä en oo ainakaan itse nähnyt vielä, että suoraan nettiselaimesta pystyisi vaan lataan jollekin nettisivulle kuvan ja sitten se muuttaa sen. Kun ennen on aina pitänyt ladata joku ohjelma koneelle. Tää lopputulossa nyt ei ole mitenkään täydellinen. Et siitä kyllä huomaa yleensä, että se on feikki kuva, mutta vähän niinku shakissa ja monessa muussakin asiassa, nyt taisi tekoäly ja tietokoneet ohittaa ihmisen tälläkin alalla. Mä en nimittäin ainakaan itse pysty kuvittelemaan näin tarkkaa ja yksityiskohtaista alastonta kehoa jonkun kuvasta. Ehkä sä pystyt, mut mä en ainakaan pysty. Tulokset tosiaan eri kuvien välillä vaihtelee tosi paljon, että jos kuva on hyvin valaistu, tarkka ja otettu botin tykkäämästä kulmasta, eli yleensä suoraan heistä päin, niin ne kuvat näyttää yllättävän rei reiluilta. Siis miksi tässä lukee reiluilta? Tässä lu täs pitäisi lukea aidolta. Mä huomaan, että tämä skripti on kirjoitettu joskus kolmelta aamuyöllä. Mielestäni sinänsä aika siistiä, että tietokone pystyy kuvasta erottamaan, missä menee se ihmisen keho, ja sitten se pystyy luomaan siihen päälle semi-aidon näköisen keho. Tosin tällä hetkellä tämä botti tekee ilmeisesti vaan naisten kehoja, mutta kukapa niitä alastomia miehiä haluaisikaan katsella. Jos sä tilaat tämän kanavan ja jätät videolle tykkäyksen, sä pääset mun synttereille hoploppiin ensi lauantaina, sun pitää tuoda mulle joku lahja.